Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. And warmly welcome into our meditation in which we are preparing the way for the Christ. Sydämellisesti tervetuloa mietiskelyymme, jossa valmistamme tietä Kristuksen tulemiselle. But before that, as we have been reading already through these meditations from the book Reappearance of the Christ, so we will continue. Ja kuten aina olemme lukeneet alussa kirjasta Kristuksen jälleen tuleminen, niin jatkamme nytkin. And this is coming from the page 41. Ja tämä tulee sivulta 41 lähtien from chapter 3, World Expectancy, luvusta 3, maailman odotus eteenpäin. And this is a few sentences are overlapping of the earlier. Ja muutama lause tästä on jo aikaisemmin luettu. Always down the centuries, at the hour of man's greatest need and in response to his voice demand, a divine Son of God has come forth and under many different names. Kautta vuosisatojen, aina kun ihmisen tarve on ollut suurin ja vastauksena heidän lausuttoon pyyntöönsä jumalallinen poika on tullut monia nimiä käyttäen. Then the Christ came and apparently left us with his work unfinished and his vision for mankind not yet consummated. Silloin Kristus tuli ja näennäisesti jätti heidät, jolloin hänen työnsä jäi kesken ja hänen ihmiskuntaa koskevaa visionsa jäi toteuttamatta. For 2000 years it has seemed as if all his work has been blocked, frustrated and of no avail. Sillä 2000 vuotta on näyttänyt siltä, että kaikkea hänen työtään olisi jarrutettu, estetty ja se olisi ollut hyödytöntä. For the growth of the churches during the centuries is no guarantee of the spiritual success at which he aimed. Sillä kirkkojen kasvu kautta vuosisatojen ei ole takuna henkisestä menestyksestä, johon hän pyrki. It needed more than theological interpretations and the numerical growth of the world religions, including Christianity and Buddhism. Tarvitaan enemmän kuin teologisia tulkintoja ja maailman uskontojen kannattajien määrällistä kasvua, kristinusko ja buddhalaisuus mukaan luettuna. To prove his world mission successfully carried forward. Osoittamaan, että hänen lähetystyötään maailmalle on viety menestyksellisesti eteenpäin. It all seemed impossible, necessitating three conditions. Under all, a test of his work could be attempted. Se kaikki näytti mahdottomalta, sillä tarvittiin 3 ehtoa niiden alaisina. Hänen työnsä testaamista voitaisiin yrittää. Today these 3 conditions are proven facts. Tänään nämä 3 ehtoa ovat todistettuja tosiasioita. First, as we have seen, a general planetary condition which has unfortunately, owing to man's selfishness, proved to be so catastrophic in nature. Ensiksi, kuten me olemme nähneet, planeetan yleinen tilanne, joka on valitettavasti johtuen ihmisen itsekkyydestä osoittautunut luonteeltaan niin katastrofaaliseksi. That humanity has been forced to recognize the cause and source of the disaster. Että ihmiskunnan on ollut pakko tiedostaa onnettomuuden syy ja alkulähde. Secondly, a spiritual awakening which would have its impulse in the deepest depths of man's consciousness, and such is the case today as a result of the World War 1914 to 1945. Toiseksi henkinen herääminen, jonka vaikutus tulisi olemaan ihmisen tietoisuuden syvimmissä syvyyksissä, ja maailmansodan vuodesta 14 ja 45 seurauksena tänään asia onkin niin. Thirdly, a steadily mounting invocative cry, prayer or demand directed toward high spiritual sources, no matter by what name such sources may be called,
Kolmanneksi, vakaasti nouseva invokatiivinen huuto, rukous tai vaatimus, joka on suunnattu kohti korkeita henkisiä lähteitä riippumatta siitä, millä nimellä näitä lähteitä kutsutaan. And this third stage is point for us is very important to know, because we are allowed to spiritually demand better conditions to happen. Otherwise, the evolution goes in its own steps based upon the natures and the nature of law, which is the karmic law over humanity. But when we turn towards the higher, that is the sign for the greater ones to intervene according to the call. Meidän on tärkeää huomioida tuo kolmas kohta, että me voimme vaatia, joka tarkoittaa silloin sitä korkeimmille olennoille, että he voivat puuttua asioihin, mutta he eivät voi tehdä sitä, jos meistä ei nouse kutsua. Today these three conditions have been fulfilled and humanity raises renewed opportunity. Tänään nämä 3 ehtoa ovat täytetyt ja ihmiskuntaa kohtaa uusi mahdollisuus. The disaster which has overtaken mankind is universal and widespread. Ihmiskuntaa kohdannut onnettomuus on yleismaailmallinen ja laajalle levinnyt. No one has escaped and all men are involved in some way or another, physically, economically or socially. Kukaan ei ole säästynyt ja se koskee kaikkia ihmisiä tavalla tai toisella, fyysisesti, taloudellisesti tai sosiaalisesti. The spiritual awakening of men everywhere, within or without the world faiths and largely outside of them. Ihmisten henkinen herääminen kaikkialla maailman uskontojen sisä- tai ulkopuolella is general and complete, and a turning to God is to be seen on every hand. On yleistä ja täydellistä, ja kaikkialla voidaan nähdä kääntymistä Jumalan puoleen. Finally, these two causes have aroused, as never before, the invocative cry of humanity. Lopuksi nämä 2 syytä ovat heränneet, kuten ei koskaan aikaisemmin. Ihmiskunnan avunhuuto. It is clearer, purer and more selfless than at any other time in human history. Se on selkeämpi, puhtaampi ja epäitsekkäämpi kuin mikään muu aikoinaan ihmisen historiassa. Because it is based on clearer thinking and a common distress, koska se perustuu selkeämpään ajatteluun ja yhteiseen ahdinkoon. True religion is again emerging in the hearts of men in every land. Tosi uskonto on jälleen nousemassa esiin ihmisten sydämissä kaikkialla maailmassa. This recognition of a divine hope and background may possibly take people back into the church and into the world faiths. Tämä jumalallisen toivon ja taustan tiedostaminen voi kenties johtaa ihmiset takaisin kirkkoon, maailman uskontoihin, but it will most certainly take them back to God. Mutta varmimmin se tulee johtamaan heidät takaisin Jumalan luo. As we know these catastrophic states in humanity because of the global warming, climate warming, I just saw again in the news around the world how especially the young people, our young generation, is distressed of the situation and they are determined to do something. Ja erityisesti ilmaston lämpeneminen on yksi näistä syistä, kuten olette huomioineet uutisissa. Se on nuorten ihmisten ensimmäinen hätä ja he ovat todella päättäväisiä tehdä sille jotakin. So now we will move forward in our meditation. Nyt siirrymme eteenpäin mietiskelyssämme. And let us start by breathing briefly white light and drawing the light from the soul. Aloitamme hengittämällä valkoista valoa,
rauhallisesti muutaman kerran ja vetäen valon sielustamme and seeing our co-workers, co-disciples in that light. Ja näemme kaikki kanssa oppilaamme tässä valossa. We contact our triangle members. Otamme kontaktin kolmiojäseniimme. Sending love and goodwill through the members of this group. Lähetämme rakkautta ja hyvää tahtoa tämän ryhmän kautta, as well as through our triangles, kuten myöskin kolmioittemme kautta. And form quickly your conscious contact with Master DK. Virittäydy tietoisesti mestari DK:hon. And that line of teachers where we find the Lord Maitreya, the Bodhisattva. Ja virittäydymme tuohon opettajien linjaan, josta löydämme Bodhisattvan, Herra Maitreyan. And let us formulate our answers again to these questions done by DK. Ja vastatkaamme näihin kysymyksiin, jotka mestari DK on asettanut. As a member, question from yourself. As a member of the new group of observers, what is my specific fixed intention? At this time, when you are under the influence of your soul, kysy itseltäsi maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on minun erityinen ja pysyvä aikomukseni tässä hetkessä, kun olen sieluuni olevassa yhteydessä. Strengthen the work in all of the new group of world servers. Vahvista kaikkien uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenten työtä. Continue questioning, is my concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention? Kysy itseltäsi edelleen, onko minun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräni linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa. Here we look how our soul has been able to bend the will of the personality under the will of the soul. Tässä me katsomme, kuinka sielumme on onnistunut kääntämään persoonallisen tahdon sielun tahdon alle. And 3. Have I in my own personal daily life earned the right because of a definite effort and not so much because of success to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä seistä niiden
palvelijoiden rinnalla, jotka ovat nyt ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön. And now, having answered to these 3 questions in the light of the soul, and let us say this may be the most important affirmation with deep thought. Ja nyt, kun olemme vastanneet näihin 3 kysymykseen sielumme valossa, syvällä ajatuksella lausukaamme ehkä kaikista tärkein affirmaatio. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and I will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Reflect the world situation at this time. Katson nyt maailman tilannetta tässä hetkessä. And look the light what you see. Ja katso valoa, minkä näet. Seeing that the mass of men everywhere glows with a dim light. Näe, että kaikkialla ihmiset heijastavat himmeää valoa. And now see here and there the points of bright light. Ja näe siellä täällä vähän kirkkaamman valon pisteitä. With the members of the new group of world servers, jossa maailman palvelijoiden jäsenet ovat, and men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men, jotka ovat henkisesti, ja sitten ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän ja jotka työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. And now visualize the vivid light of the hierarchy. Ja nyt visualisoi hierarkian elävä valoa. Through the creative imagination, luovaa mielikuvitustasi käyttäen. See it streaming towards humanity. Näe sen virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja hitaasti sulatuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa.
recognize the quality of that light. Huomioi tuon valon laatu. That wherever you would be, you would never be lost. You would always find this quality of light. Että olitpa missä tahansa, löytäisit aina takaisin, vaikka missä pimeydessä olisit, takaisin tuon valon ääreen. Let us say now the first stanza of the Great Invocation. Lausukaamme ensimmäinen stanza suuresta invokaatiosta. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä. Virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Nyt pohdiskele Kristuksen jälleen tulemista. We realize that no matter by what name he may be called in many of the world religions, he is still the same great identity. Oivallamme, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti sama identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Mietiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. We can recognize the yearning which is in the heart of humanity. Voimme huomioida tuon kaipuun, joka on ihmiskunnan sydämessä. But we have to read something before he can come. A measure of peace, mutta meidän on saavutettava ennen hänen tuloaan jotakin. Tietty määrä rauhaa. The principle of sharing has to be at least in process of controlling economic affairs. Jakamisen periaate täytyy vähintäänkin olla prosessissa kontrolloida taloudellisia asioita. And churches and political groups have to have begun to clear their house. Ja kirkkojen ja poliittisten ryhmien on täytynyt alkaa siivota omia toimiaan. And then he can and will come. Ja silloin hän voi ja tulee tulemaan. The second stanza, toinen stanza. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve
and to spread love in your surroundings. Pyri keskittämään itsesi lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. And this point is so important when we think about now the time of preparations for the Easter. Ja tämä kohta on niin tärkeä, kun ajattelemme pääsiäisen valmistumista. And our fasting ja paastoamistamme in trying to become all the time purer and clearer in our service, kun pyrimme tulemaan puhtaammaksi ja vahvemmaksi palveluksessamme. We realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivallamme, että siinä määrin kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. The third stanza, kolmas stanza. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Now we have a moment to consider practically what we are going to do during this coming week. Nyt meillä on mahdollisuus pohdiskella niitä käytännön toimia, mitä voimme tehdä tulevalla viikolla. To further the preparations of the coming one. Edistääksemme hänen, joka tulee, valmistumista. We remember that we are part of a group of working forerunners. Muistamme, että olemme osa työtä tekeviä edelläkävijöiden ryhmää. Who are called at this time to act and to do our part in this great plan of his coming, jotka ovat kutsutut tähän aikakauteen toimimaan ja tekemään osamme tästä suuresta suunnitelmasta hänen tulostaan. Let us meditate about 2 minutes the coming week. Pohdiskelemme nyt parin minuutin ajan tulevaa viikkoa.
Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme Kristuksen värähtelyihin. Let us commit ourselves in his name. Omistautukaamme nyt hänen nimelleen. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And welcome his presence into our midst. Toivotamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi keskuuteemme. Aligning with him during the coming week. And we try to do our very best. Virittäytyen häneen ja pyrkien tekemään parhaamme tulevalla viikolla. And let us now sound the Om 3 times, dedicating our threefold personality to the work of preparations. Lauskaamme nyt Om 3, omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistamistyöhön. Thank you, dearest friends, for your participation and for your presence. Kiitämme läsnäolostanne ja osallistumisestanne. Tomorrow at the same time we have the webinar Dissipating Clamors. Ja huomenna tähän samaan aikaan meillä on webinaari Harhojen hävittäminen, joka tulee sitten vain englanniksi. But let us stand together and remember also the process what's going on in Europe and in United Kingdom. Let us stand together and call the plan which is in hierarchy and in the hands of the Master R, which is the region of Europe and America. Kutsukaamme hierarkista suunnitelmaa, joka on hierarkiassa, ja mestari R:n, joka on Euroopan ja Yhdysvaltojen Amerikan hallitsija, tuota suunnitelmaa laskeutumaan. And also we remember the difficult situation in every country because of the global warming. A lot of immigrants already started to move again because of the drought. Suuri määrä pakolaisia on jälleen liikkeellä kuivuuden takia and because of starvation ja nälänhädän takia. These are the continuous horrible facts
of our lives nowadays. We cannot forget it in any second, and we have to do together the best we can and really stand together and demand together those directing forces to descend into the governments, into the groups which are behind all the decisions in this world. Ja meidän täytyy vaatia korkeampia energioita ja suunnitelmia laskeutumaan kaikkiin niihin hallituksiin ja ryhmiin, jotka ovat päätösten takana. But now have a beautiful day or night. Namaste from Finland. Ja nyt oikein ihanaa päivää kaikille. Namaste täältä etelästä.